No niin, täältä löytyy ehkä Suomen suurin yksityinen Woodrow Wilson-aiheisten kirjojen kokoelma minun kirjahyllystäni. Tässä on sekä Wilsonin itsensä kirjoittamia kirjoja että myös sitten suurin osa hänestä kirjoitettuja kirjoja, akateemisia tutkimuksia ja vähän enemmän semmoisia poleemisia kirjoituksia. Ja sen lisäksi täältä löytyy sitten aika paljon Yhdysvaltain erityisesti 1800-luvun historiaa käsittelevää kirjallisuutta ja 1900-luvun presidenteistä kertovia teoksia. Woodrow Wilson toimi Yhdysvaltain presidenttinä ensimmäisen maailmansodan aikaan ja se ei tietenkään kuulunut hänen suunnitelmaansa, mutta hän joutui siinä sitten sodan pyörteisiin ja ottamaan kantaa monella tapaa sotatapahtumiin ja Yhdysvaltain osallistumiseen siihen. Wilson oli ennen presidentiksi tuloaan akateeminen henkilö. Hän oli historian tutkija, opettaja ja professori, ja hän kirjoitti todella paljon Yhdysvaltain historiasta ja piti puheita. Täällä on sitten hänen itsensä kirjoittama tämmöinen suurteos, viisiosainen Yhdysvaltain historia. Ja sitten täältä löytyy kokoelmia hänen puheistaan. Wilson oli todella ahkera puhuja. Ja sitten täällä on osia tämmöisestä 68-osaisesta teossarjasta, jossa on koottuna kaikki hänen puheensa ja kirjeenvaihtonsa ja tämmöiset diplomaattiset paperit. Wilson oli erittäin taitava puhuja. Hän jollain tapaa käsittääkseni lumosi kuulijat ja ihmiset sanovat, että kuulostaa hyvältä, mutta mitä hän se tarkoittaa. Eli hän osasi sanoittaa asiat kauniisti ja aina ei jäänyt sit sel tai tullut selväksi, että mitä hän sitten oikeastaan tuli sanoneeksi. Wilson on ehkä yksi tutkituimpia Yhdysvaltain presidenttejä. Hänestä on tehty hyvin monentyyppisiä ja aika erikoisiakin teoksia. Esimerkiksi tässä on tämmöinen lääketieteellinen ja psykologinen elämäkerta. Wilson kiehtoi tutkijoita persoonana selvästikin ja jopa Sigmund Freud osallistui Wilson-tutkimukseen. Tosin on vähän epäselvää, mitkä olivat hänen vaikuttimensa, ja vaikuttimet olivat ilmeisestikin jonkunlainen vahva antipatia Wilsonia kohtaan. Tämä teos julkaistiin vasta Freudin kuoleman jälkeen, eikä sitten oikein ole selvinnyt, että miksi hän lähti semmoiseen prosessiin. No sitten yksi erikoisuus on myöskin tämmöinen kokoelma rakkauskirjeitä, joita nuori Wilson ja hänen tuleva vaimonsa kirjoittivat toisilleen. Itse olen ollut kiinnostunut Woodrow Wilsonin historian käsityksestä ja tutkinut oikeastaan sitä, että miten hän on käyttänyt historiaa argumentoidessaan tämän ensimmäisen maailmansodan puolesta ja sitä vastaan. Eli päätelmänä oli se, että historialla voidaan oikeastaan mitä tahansa perustella, niin kuin me nyt tänäkin päivänä voidaan lehdistä lukea hyvin erikoisiakin historian tulkintoja. Mutta Woodrow Wilson esimerkiksi perusteli ensin Yhdysvaltain historiaa vedoten, miksi Yhdysvaltojen ei pidä lähteä sotaan, ensimmäiseen maailmansotaan. Ja sitten myöhemmin, muutama vuotta myöhemmin, perusteli Yhdysvaltain historialla, miksi Yhdysvaltojen pitää lähteä mukaan ensimmäiseen maailmansotaan. Nyt on semmoinen tilanne, että Woodrow Wilson on aikansa asunut täällä minun kirjahyllyssäni ja ajatuksissani, ja olen päättänyt, että Wilson saa jatkaa matkaa. Pakkaan Wilsonin kohti Helsingin yliopiston kirjastoa.
Wilson-kirjasto lähtee sinne ja laitan tänne tilalle sitten muun muassa kananhoidon oppaan ja puiden viisaudesta kertovan kirjan. On tullut siihen tulokseen, että kanat ja puut ovat viisaampia kuin yksikään ihminen.